Ehkä eniten semmoinen harrastus, mitä mä kaipaan, mitä mä tiedän, että mä en tule ikinä enää harrastaa, on jalkapallo. Ja, koska mä oon ihan varma, että niin kuin ekan 15 minuutin aikana mä niin kuin reväytän jonkun takareiden tai murran jonkun raajan tai jotain semmoista. Se on vaan liian vaarallinen laji. Ehkä. Se on vähän niin kuin nykyajan gladiaattoritaistelua mun mielestä. Kun katsoo niitä futismatseja, missä jonkun herkät paikat vääntyy. Herkät paikat vääntyy, kuulosti vähän oudolta, mutta kyllä sitäkin varmaan tapahtuu. Mikä on sun lempiharrastus ja miksi? Niin, työntekoa ei lasketa. Onko sulla hauskempaa töissä kuin harrastuksessa? No ehkä joo, mutta jos harrastuksista puhutaan, ehkä vaikea nimetä niinku yhtä tiettyä, mutta liikunta eri muodoissa on ehkä mulle kaikista tärkein, jos pitäisi yksi juttu valita. Niin kuin sali, lenkkeily tai ihan mitä vaan oikeastaan. Joku semmoinen, missä saa vähän rääkättyä itseään. Sä tykkäät rääkätä itseäsi? Ehkä toinen, mikä mulla tuli mieleen, on myös saunominen. Ja nimenomaan semmoinen liian kuuma ja liian paljon löylyä. Ja ehkä se jotenkin, mä en tiedä mikä siinä on, mutta musta tuntuu, että erityisesti se tunne sen jälkeen ja ehkä sen aikanakin, se semmoinen tietynlainen kipu, mikä siihen liittyy, niin siinä on jotain, mistä tykkään. Ehkä jotain sille samaa voisi olla vaikka, kun et syö vähän liian tulista ruokaa ja sitten se niinku polttelee ja sit se on epämukavaa, mutta sitten kuitenkin kun sitä tekee vähän säännöllisemmin, niin sitten haluaa uudestaan sitä. Siitä saattaa tulla semmoinen himo, niin siinä on jotain semmoista samanlaista. Mutta ehkä tommosesta asioista. Joo. Niin sä tulit nyt tanssiharjoituksista myös. Joo. Oliko siellä hauskaa? Mitä? Niin, skuubalaista salsaa, paritanssi ja no siis mä mietinkin sitä, että kyllä sekin on sitten myös tosi kiinnostavaa ja niinku, ja siinä ei ole mitään semmoista fyysistä kipua tai semmoista, mutta se on niinku sitten tosi haastavaa mulle niinku löytää se rytmi, se musiikki on niin erilaista kuin semmoinen musa, mitä mä oon tottunut kuuntelemaan. Esim. Niinku, ja sitten se, että se on paritanssi, sit mun pitää koko ajan tavallaan tietää, mitä tapahtuu seuraavaksi. Niin sitten tavallaan, että siinä on monta palloa ilmassa samaan aikaan. Ja niin, perinteiden mukaan mies johtaa sitä tanssia. Niin. Tai varmaan niin kuin välillä tulee myös poikkeuksia. Joo, siellä on enemmän naisia kuin miehiä, niin sitten siellä on jonkun verran naisia, jotka harjoittelee vientiä. Mutta paljon harvinaisempaa on, että mies olisi seuraajana. Mutta siinä tanssissa mulla ehkä, koska se on niin vaikeeta, että sitten kun se onnistuu, niin sit siihen saattaa päästä semmoisiin flow-tiloihin, niin kuin mihin mä en pääse, musta tuntuu mitenkään muuten mun elämässä tällä hetkellä. Niin se tavallaan, se on yksi semmoinen siisti juttu, mikä siinä. Ja sitten se on niinku silleen semmoinen kiva sosiaalinen juttu kanssa siinä. Kun sitten vaikka työ on enemmän semmoista kuitenkin yksin puurtamista suurimmaksi osaksi, niin semmoisia juttuja. Niin, tulee tietysti mieleen kanssa, että se on niinku kuitenkin naisten kanssa. Mulle tuli vaan sun synkästä menneisyydestä mieleen sun Brasilian jujutsu harrastus, niin eks siinäkin pääsee halailemaan ihmisiä, mutta muistan useamman kerran niin kuin silleen, että syljäskelen
rintakarvoja siinä niinku treenin päätteeksi. Ja silleen niinku, mutta niin sitten ehkä nyt on enemmän semmoinen olo, että ehkä mieluummin en tee sitä. Mut sitäkin mä kyllä tavallaan kaipaan. Siinä on oma juttunsa, vietyksensä. Mehän molemmat ollaan harrastettu taekwondoa vaikka ja silleen mä oon jonkun verran kickboxingia tai boxingia kanssa harrastanut. Mutta ehkä eniten semmoinen harrastus, mitä mä kaipaan, mitä mä tiedän, että mä en tule ikinä enää harrastaa, on jalkapallo. Ja koska mä oon ihan varma, että niin kuin eka 15 minuutin aikana mä niin kuin reväytän jonkun takareiden tai murran jonkun raajan tai jotain semmoista. Se on vaan liian vaarallinen laji. Ehkä. Se on vähän niin kuin nykyajan gladiaattoritaistelua mun mielestä. Niin. Kun katsoo niitä futismatseja, missä jonkun herkät paikat vääntyy. Niin. Herkät paikat vääntyy, kuulosti vähän oudolta, mutta kyllä sitäkin varmaan tapahtuu. Saa palleilla jostain kengästä. Kyllä. Kaikki on mahdollista. Mikä on sun lempielokuva tai TV-sarja? Ja mitä se paljastaa susta? Jos vähän helpotetaan vaikeusastetta, niin jos mä niin kuin mainitsen ainakin semmoisia ekoja, mitä tulee mieleen. Joo. No, jos toi kamera olisi kääntynyt eri suuntaan, niin näkyy se, että mulla on pausella tällä hetkellä American Dad, joka on siis samalta tekijöiltä kuin Family Guy. No on ehkä 2 semmoista sarjaa, joita mä oon tosi paljon kattonut. Ja niistä mä tykkään tosi paljon. Se on vähän niin kuin Simpsonit, mutta vähän vielä silleen ronskimpi ote ja silleen. Mä siis niinku ekana, jos mä oon kipeänä ja mä katson elokuvia, mä katson usein elokuvia, kun mä oon kipeänä, niin mä katson eka kaikista semmoset huonoimmat komediat. Mun mielestä ne on kaikista kivoimpia katsoa. Semmoset niinku jotkut 2000-luvun alun tai 90-luvun jotkut semmoset, missä on jotain Jim Carrey, Adam Sandleri, Will Ferrelli tai mitä näitä nyt on. Se on niinku semmoinen genre, mistä mä tykkään tosi paljon. Kyllä. Tuleeko joku tietty elokuva niistä mieleen? No me itse asiassa katsottiin just eilen, me katsottiin kavereiden kanssa Cable Guy, eli suomeksihan se on sähköputkimies. Mun kesti itse asiassa tosi pitkään, että mä tajusin, että se on niinku se nimi itsessään on niinku semmoinen hassuttelujuttu. Mä pidin sitä tosi pitkään niinku normaalina, mutta sähköputkimieshän ei ole niinku mikään asia. Itse asiassa voit olla sähkömies tai putkimies, mutta sähköputkimies ei ole. Näköjään sullakin on tuossa. Siis suomennos. Niin. Sen elokuvan suomenkielinen nimi. Niin se Cable Guy, sen elokuvan nimi on suomeksi sähköputkimies. Okay. Mä pidin sitä niin tosi pitkään semmoisen normaalina tittelinä. Musta tuntuu, että mä oon vasta ihan tässä aikuisena sen tajunnut, mutta meillähän oli se VHS-nä. Ja mä katsoin ja just puhuttiin siitä, että se oli yllättävän niin kuin pelottava ja siinä oli semmosia kauhuelokuvan piirteitä siinä loppuun kohden, kun siinä käy ilmi sen Jim Carreyn hahmon niitä outoja piirteitä siinä, mutta sitä me katsottiin. Mut toi on niinku semmoinen genre, mistä mä tykkään paljon. Mitä se paljastaa musta? Ehkä elokuvilta mä en yleensä, varsinkaan itsekseni, en kaipaa semmoista niinku jännitystä, vaan mä kaipaan semmoista turvaa ja rakennetta ja semmoista ennustettavuutta. En mä tiedä. Varmaan se jostain kertoo. Niin ehkä elokuvissa on se kiva, että ei myöskään niinku jää koukkuun tai ehkä mulla on joskus ongelmana, että sit on vaikea lopettaa niiden katsomista. Sitten menen nukkumaan liian myöhään. Joo. Sitten näissä sarjoissa, näitähän on molempia, American Dad ja Family Guy on 20
mitä yli 20 tuotantokautta, että siinä on aika paljon työmaa katsoa niitä. Niin. Mutta ehkä tommoset kevyet komediat ja semmoiset komediajutut on semmosia, mitä mä niinku haluan katsoa. Mut kyllä mä sitten tykkään tosi paljon myös Coenin veljesten elokuvista. Esim. Big Lebowski on tosi mun mielestä hyvä. Eikö Fargokin ole Coenin veljestä? Se oli hyvä. Burn After Reading. Sitten Tarantinon elokuvat, tietty, joku Pulp Fiction ja mikä se nyt oli se, näitä uudempiakin, se missä on natseja, se on ainakin hyvä. Ja sitten kuka se nyt on se Woody Allen, niin Woody Allenin elokuvat mun mielestä on kanssa monet hyviä. Että ne on nyt ehkä semmoista 3 ohjaajaa, jotka on mun mielestä niinku, niillä on paljon hyviä elokuvia ainakin. Joo. Ja jos jatketaan viihdepuolella, haluaisitko sä kertoa sun videopeli menneisyydestä? Sä pelasit ennen jonkin verran videopelejä. Joo. Onko sulla niitä ikävä? No tavallaan. No ehkä semmonen, minkä oli kaikista niinku eniten koukuttava ja mihin mä käytin eniten aikaa, oli World of Warcraft, WoW. Sitä mä en oo kunnolla pelannut silleen lukion jälkeen, eli yli 15 vuoteen, mutta se oli hauskaa, että silloin kun tuli korona ja silloin niin ekoina kuukausina, kun oli semmoinen pieni semmoinen niin kuin epäilys, että onko tässä tulos maailmanloppu, onko millään mitään väliä enää, niin se niin kuin mun ensireaktio oli, että mä hommasin WoWiin taas niin kuin käyttötiliin ja maksoin sen kuukausimaksun ja aloin pelaa sitä. Ja pari muutakin kaveria, joilla on sama menneisyys. Että se oli semmoinen kiinnostava varmaan paikka jollekin psykoanalyysille, tai mistä se kertoo meissä. Mutta ja joo, mä ehkä tykkäsin pelaa sitä paljon ja ehkä sen takia kans, koska se oli tarpeeksi yksinkertainen loppujen lopuksi. Mä tykkäsin pelaa WoWia, mä tykkäsin pelaa Counter-Strikea ja sit semmosia, mitkä on tarpeeksi yksinkertaisia, mitkä vaatii ehkä jonkunlaista taitoa, enemmän jotain semmosia reaktiojuttuja tai semmoista. Kun sitten taas mä muistan, että kun mä vaikka, jos vertaan mitä sä pelasit nuorena, sä pelasit enemmän semmosia jotain strategiapelejä ja jotain semmosia, mitkä vaatii enemmän lukemista ja miettimistä ja jotain semmoista. Niin. Mulla ei ollut ikinä oikein kärsivällisyyttä semmoiseen. Mä ehkä tykkäsin, että mä pystyin painaa pauseja niissä peleissä. Että mäkin yritin pelata jotain pelejä, missä pelataan niinku netissä, miten se sanotaan, multiplayer-moodissa. Mut se rupesi jotenkin ahdistamaan mua, että mä en voi painaa pauseja ja miettiä niitä juttuja. Mä stressaannuin niistä liikaa. Mutta joo, strategiapelejä mä oon paljon pelannut. Viimeisin oli Old World-niminen peli. Se on kyllä tosi hieno. Se on niinku Civilization-pelit, mutta siinä on mukana hahmoja, jotka kehittyy, niitä hallitsijoita, kuninkaita ja hovin jäseniä. Ja sitten siinä pitää kouluttaa omia perillisiä tai jos ei saa perillisiä, niin sitten voi mahdollisesti adoptoida jonkun ja tämmöisiä. Jatkat sä sitten sen perillisen tavallaan kehittämistä ja sitten se jatkuu niin kuin, vai keskityksä vaan siihen yhteen hahmoon sen elinkaareen? Joo, sit jossain vaiheessa, kun se
ensimmäinen kuningas tai kuningatar menehtyy, niin sitten se peli jatkuu sen perillisen kautta. Joo. Kiinnostavaa. Joo. No hypätäänkö sitten avaruuteen? Sä oot fyysikko, mutta mä oon ymmärtänyt, että sä et ole niinku hirveän kiinnostunut kuitenkaan avaruudesta tai niinku et ole hirveän paljon lukenut siitä. Mua kiinnostaa toi ihmiskunnan levittäytyminen avaruuteen. Haluatko sanoa muutaman sanan siitä, että luuletko sä, että se on mahdollista tässä lähitulevaisuudessa? No varmaan ennen pitkää. Mähän siis nyt en puhu mitenkään sillä niin kuin tietämyksen pohjalta tai niin kuin, vaan että nyt vaan ammun lonkalta. Jotenkin kuvittelisin, että se on vaan kiinni siitä, että missä vaiheessa teknologia on tarpeeksi kehittynyttä. Että sillä ei ole mitään semmoisia niin kuin luonnontieteellisiä esteitä varsinaisesti tai semmoista niin kuin periaatteellisia esteitä. Sitten toki, että jos tulee jotain muuta ikävää, että joku raju ydinsota tai jotain semmoista, niin sitten voi ottaa takapakkia kaikki, mutta jos ei mitään semmoista katastrofaalista tapahdu, niin jotenkin kuvittelisin, että ennen pitkää se tulee tapahtuu. Minkälaisia ongelmia tähän voi liittyä, jos haluaisi muuttaa avaruuteen? Haluaisitko sä varoittaa näitä ihmisiä jollain tavalla? Mitä asiasta tietämättä, niin sehän on varmastikin niin kuin ihmiskeholle aika niin kuin epätyypillinen tilanne tai epätyypilliset ne olosuhteet. Ja meitä ei olla silleen suunniteltu niihin olosuhteisiin. Toki sitten kysymys on, että saadaanko aikaan ne niin kuin tavallaan samanlaiset olosuhteet, mitä maan päällä. Esimerkiksi samanlainen painovoima tai sitten kaikki muu. Niin, jos ei ole painovoimaa, niin se aiheuttaa aika erilaisia ongelmia meidän kehossa. Jep. Onko se niin, että luut ei sille jotenkin tihenny normaalisti ja tulee paljon hauraammaksi ja kaikkea muutakin siis, niin kuin kaikki verenpaine niin kuin jutut ja semmoiset, mutta se nyt tulee ekana mieleen, mutta silleen pääasiassa musta tuntuu, että se olisi hyvä niin kuin tälle planeetalle, jos me saataisiin niin kuin vähän levitettyä silleen, että ei oltaisi kaikki survottuna tänne ja pystyttäisiin saada niitä resursseja käyttöön muualta. Mun mielestä se olisi lähtökohtaisesti parempi kuin että oltaisiin täällä. Niin, varmuuskopio avaruuteen. Niin, ja sitten kaikki resurssit, mineraalit. Asteroideissa on paljon metalleja. Niin, esimerkiksi. Sen sijaan, että niitä kaivetaan jostain Kongon viidakoista tai muiden maiden viidakoista lapsityövoimalla, niin ne voitaisiin poimia asteroideista. Jep, ja kaikki silleen varmasti paljon niin kuin energiaa pystytään kanssa tehokkaammin sitten keräämään eri tavoin ilman, että niin kuin pumpataan kasvihuonekaasuja lisää. Mutta mä oon ymmärtänyt, että ratkaisu tuohon painovoima-ongelmaan on tehdä semmoinen rinkelin tai donitsin muotoinen pyörivä avaruusalus, jossa keskipakovoima, eikö se keskipakovoima tuottaa sen painovoiman? Jep, semmoinen Interstellarissahan esimerkiksi taisi olla siinä se niin kuin lopussa näkyvä se maailma, niin oli esimerkiksi semmoinen. Vissiin nykyisillä teknologioilla semmoiset järjestelmät on vaan aika vaikeita tehdä. Niin kuin, mutta jotenkin vaikea kuvitella, että se ei onnistuisi tulevaisuudessa. Niin, niiden pitää olla varmaan aika valtavan kokoisia mahdollisesti. Ja sitten ihan vaan se, että ne, niin sulla on kaksi osaa, jotka liikkuu toistensa suhteet olleen tarpeeksi nopeasti ja kaikkea. Niin kuin, ja sitten, että miten sä pidät sen kasassa sen systeemin niin kuin avaruudessa ja
kaikkea. Niin. Se on ilmeisesti tosi vaikeaa tällä hetkellä. Okay. Kuuntelin joku haastattelun, missä jotain NASA-tutkijaa haastateltiin tosta. Niin, mutta mä luulen, että ne vois vaan jollain rakettimoottorilla laittaa niin, pyörimään. kyllähän siis voi, mutta sitten, että miten se, joo, siihen liittyy kai paljon jotain ongelmia, joita mä en ihan ymmärrä, mutta anyways.